No niin, hyvää päivää. Niin koitetaan katsoa, minkälaista lunta meille on tullut nyt tässä päivän sisällä, kun se ei tamppaamalla oikein mene kasa ja sinne ei ole juurikaan vettä, niin koitetaan vähän polttaa sitä, niin nähdään mitä tapahtuu. Niin kuin näette, niin ei ole vettä juurikaan, että se vaan sulaa ja sulaa, mutta vettä ei tipu sieltä juurikaan. Vesi höyrystyy koko lumipallon läpi. Ei ole kyllä ennen juuri tämmöistä lunta näkynyt täällä päin, että kyllä on jännä. No, poltetaan vähän lisää, niin tuli on kyllä kuuma, että hyvä ettei sormet pala, mutta sekin vähän vesi, niin se höyrystyy tuon lumen läpi noin päätä. Niin. Ei tipu ollenkaan, polttelee näppejä vaan. Eikä tälleen sille käy. Mut tuli ei sammu. Onhan tää nyt vähän kummallista. Oho, kylläpä on liekit. Ja vaikka kuinka lähelle laittaa, niin jännä ettei sammu. Eikä vesi puuttuu vähän tästä niinku lumesta. Ja tää on tosiaan niinku lumipalloksi vielä lyöty, niin ja katsotaan, niin paljon vettä nyt sulanut siihen. Eikä vettä ei ole juuri yhtään. Kaikki vesi höyrystyy vaan läpi ylhäältä tästä.